Monet on sitä kysellyt, että minkä näköiseen kämppään tuli muutettua, niin tässä on sitä todistusaineistoa. Kattohuoneistossa ollaan siis ja täältä avautuu näköalat tänne puistoon. Kävin täällä lenkillä tänä aamuna ja ihan hyvältä vaikuttaa. No, täältä näyttää ja en mä tämä isompaa voinut tarvikkaa. Kalusteita ei ole paljon, mutta eipä täällä pitkä asutakaan. Katsotaanpa nämä yhteiset huoneet vielä. Tässä on tällainen aulatila ja täällä on keittiö, mikro, jääkaappi, keittoliesi, lavuaari, kaikkia mitkä pitääkin olla. Uunia täällä nuo ei ole, niin jää sellaiset kokoukset tehtyä, mutta kyllä näillä pärjää varsin hyvin koko kevätlukukauden. Täällä on veski niin kuin pitääkin olla. Suihku. Pönttö on hieman rikki ja toimii huonosti, se on huono puoli. Näillä mennään.